sä laitat sitä, sulla oli sitä treenimenttiä? Mä laitan tätä aina, kun mä oon ollut joko lenkillä tai sit mennyt tuossa kentällä. Ja tähän näin. Takajalkoihin sivellä hyvin ja niin, että se menee oikein tonne karvan sisään ja viilentää. Laita tähän. Niin, sä laitat tonne kintereisiin kanssa. Joo. Laitat sä niinku kintereisit sisäpuolelle kanssa. Joo. Joo. Näin. Oikein kunnolla, että se menee tonne karvan sisälle. Just noin. No. Hyvä. Hieno. Sillä lailla. Tää oli tällaista.